Ja tällä tunnarilla tuttuun tapaan alkaa One Way-lähetys. Ohjelman tuottaa lähetysjärjestö One Way Mission. Tervetuloa seuraamme. Työmme alkoi 30 vuotta sitten Perjantai-Kristukselle evankeliumiskampanjana. Työ jatkuu kadulla edelleen ja on laajentunut Intiaan. Tänään näemme, kuinka Friday for Christ-työ toimii Intiassa Andhra Pradeshin osavaltiossa. Ja opettajana tänään on Arto Sädeaho. Hei! One Way on tehnyt työtä Intiassa vuodesta 2000. Yksi uusimmista työmuodoista on nuorisotyö, jonka tavoitteena on viedä evankeliumia nuorille Andhra Pradeshin osavaltiossa. Kun aloitimme työn Intiassa, alueella ei ollut yhtään korkeamman asteen koulutusta antavaa instituutiota. Nyt korkeakouluja on 13 ja niissä opiskelee tuhansia nuoria insinööreiksi, lääkäreiksi ja muiksi ammattilaisiksi. Jos edes 10% näistä nuorista saadaan voitettua Kristukselle, se on valtava voitto sekä heidän omalle elämälleen että iankaikkisuudelle. Mutta myös kaikille heidän läheisilleen. Kun nuoret aikanaan valmistumat ja vievät Kristuksen mukanaan koti- ja työpaikkakunnilleen, heillä on mahdollisuus päästä asemiin ja pöytiin, joihin ilman koulutusta ei pääsisi. Samalla he esittelevät Kristuksen uusille ihmisille. On siis äärettömän tärkeää, että käytämme hyväksemme tämän meille annetun mahdollisuuden ja sitoudumme omalta osaltamme nuorisotyöhön. Isona voimavarana työssä ovat sateenkaaren lastenkodissa kasvaneet nuoret, joille Kristus on olennainen osa elämää. Intian työmme johtaja Joel Kodali on musikaalinen ja luova visionääri, jonka sydän palaa nuorisotyölle. Hänellä on paljon suunnitelmia työn suhteen. Työ on kuitenkin vasta alkamassa ja haasteet ovat suuret, kuten seuraavasta voimme kuulla. Yeah, we are standing on the roof of our new Friday for Christ center. We thank God so much for giving this wonderful gift to us in One Way Mission. This Friday for Christ is a unique program among the youth. So the place where we are standing just now is the second floor of this building. As you can see, it is not yet complete. We have already built two floors and we have to still finish the first two floors. Our initial plan is to have three floors for this building, and God has really opened the doors for young people to come here and receive Him as His personal Savior. So I think God is going to send right people here. Many people are praying for this project. We have prayed long enough for this project, and we are really thankful to God and to all our Finnish friends who have helped us in making this building a possibility. But we still have to build so much. We have to finish this project. We have just taken a step of faith, and we are going forward in faith, and we need lots of prayers so that we could eventually finish this building and dedicate this place for the service of God
among youth, among the youth, among several students who are surrounded around this place. We have, as I said, we have three floors in this building, so we have actually a place for a library where several students can come here and read books, mostly the general knowledge books and science and many other important books that students will be wanting to read here. They will have unique collection of books where they can come here and read. And we have also a free internet center here where students can come and use internet freely. And at the same time, we have a recreation rooms where people can come and play indoor games. So this is some kind of a youth center where students can come here and have also fun at the same time reading books and using internet. And of course, our main goal is to reach these people for Christ. So we have also a hall, a prayer hall, where we have Friday for Christ evenings every Friday, and several other Christian events that are going on in the evenings during the weekdays. So it is a channel where we can get the non-believing young people to come and cooperate with us, to come and make fellowship with us, and to listen to what Friday for Christ is doing, to participate in Friday for Christ events boldly, and accept, finally, listen to the gospel that we are going to preach here in this place. And God is going to save hundreds of students for His glory, and we believe it strongly. Meillä on monia tapoja kohdata nuoret. Tarjoamme heille tilat Perjantai Kristukselle -tukikohdassa, mahdollisuuden kuunnella musiikkia, käyttää nettiä, lukea kirjallisuutta, pelata sisäpelejä ja ennen muuta kohdata uskovia. Tulevaisuuden suunnitelmiin kuuluvat myös musiikkistudio, monenlaiset nuorisotapahtumat, nuorille suunnattu TV-ohjelma paikallistelevisiossa sekä evankelioimisrekka. Haasteet ovat suuret, mutta Jumala voi ne täyttää. Työ on jo käynnistynyt hyvin. Olemme pitäneet useita nuorisotapahtumia, joihin on osallistunut satoja, jopa tuhansia nuoria. Muusikko Pekka Simojoki on esiintynyt kahdessa näistä tapahtumista. Rennolla musiikillaan ja tyylillään hän sai nuorilta erittäin hienon vastaanoton. No onhan tämä aikamoinen elämys kyllä. Intia on jotenkin ihan oma maailmansa. Mä oon tosiaan aina onnistunut kiertämään Intian tai lentämään yli. Afrikassa on tullut käytyä ja Aasiassa muuten, mutta Intia on ollut vähän niin kuin listalla, että joskus se pitäisi nähdä. Ja nyt kun Suonontapani soitti ja kysyi, niin minähän lähdin kiljuen. Tässä on jotain semmoista niin kuin tuttua Afrikkaa, tämä lämpö ja luonto ja eläimet ja ihmisetkin monella lailla. Ja ehkä sitten semmoinen jotenkin liikenne on hurjaa ja tota, ehkä paikat on vähän ränsistyneitä ja semmoista hirveä niin kuin ikään kuin hässäkkä päällä koko ajan ja tota, vähän niin kuin roskaa ja likaa ja tämmöistä eurooppalaiseen silmään, mutta sitä se oli Afrikassakin. Mutta Intia on jotenkin silleen, siinä on niin kuin aste enemmän jotain, niin kuin, jotain semmoista eksoottista, että tota, että niin. Ihmiset on kuitenkin samanlaisia. Ja tota, semmoinen ihmisten lämpö niin tuo hyvin lähelle Afrikkaa kyllä meikäläiset. Mä oon kyllä hyvin kotonani täällä. Ja tänäkin aamuna niin semmoinen metakka kävi tuolla katolla, kun apinalauma siellä hyppeli ja niitä jahdattiin pois siellä. Siihen ei saada herätä, että koskaan ei ole siihen Suomessa herännyt ainakaan. Ja tota, kyllä tämä aikamoinen elämys on ollut. Ekassa tilaisuudessa meillä oli salissa 1200 ihmistä ja vielä ulkonaakin oli kulma. Semmoiselta skriineiltä katsonut niin kuin satoja ihmisiä, että se koko luokka oli hämmästyttävä. Ja sitten lauantaina ei ollut ihan niin paljon kyllä, mutta tota, niin kuin nuorta kansaa kauheasti. Esimerkiksi nuoria miehiä, poikia ihan valtavasti ja samoin tietenkin tyttöjä. Ja tota, sitten mä olen tavallaan niin kuin hämmästyttänyt se semmoinen, näillä on kuitenkin hyvin paljon osaamista ja niillä on semmoista niin kuin intoa ja työnäkyä. Ja tota,
Et tietyllä lailla voisi niin kun ajatella, että ei meitä ehkä niin paljon siinä välttämättä tarvita täällä. Kyllä intialaiset hyvin osaa, mutta heillä on resurssit pienet ja et siihen tarvitaan apua. Ja kyllä mulle itselleni ainakin jäi tosi hieno maku siitä yksin olla kitaran kanssa ja sitten toista 1000 intialaista opiskelijaa edessä. Niin kyllä semmoinen aika haastava paikka on. Ja oma haasteensa toi sitten vielä paikalliset miksaajat, jotka niin kuin luukutti korvat ulos melkein. Ja vaikka kuinka yritin sanoa, niin kyllä, tää oli se hauska. Mä ensin niin kuin en tajunnut, mistä on kyse, kun mä sanoin, että vähän alaspäin. Sitten se heilutti päätään. Mä ajattelin, että pilaileeko se mun kanssa. Ja sitten mä tajusin, että se on kyllä. Mutta kovaa se tuli kyllä, voi mahoton, sekä saliin että itselle. Mutta ei se nyt haitannut tässä. Sitten se ihmisten palaute jälkikäteen ja tuntui, että täällä on niin kuin, täällä on valtavasti työtä, mutta maaperä musta tuntuu hyvältä. Että siis opiskelijaporukat kauhean kiinnostuneet ja innostuneita ja lauluvat, lähtijät mukaan nauravat. Ja sitten konsertin jälkeen, niin kyllä mä varmaan 30 kuvassa joudun olemaan, kun nuoret pojat, siis ei tyttöjä ollenkaan, kaikki oli poikia. Pojat tuli, että photo with me, ja sitten oltiin ja hymyiltiin. Ja se, mikä oli itsellä aika hauskaa, niin tämmöinen, niin kuin, että joku soittaa pelkästään akustisella kitaralla ja säästää itseään, niin se oli heille niin kuin ihan silleen uutta. Että niin kuin joku tuli sanomaan, että en ole koskaan nähnyt kenenkään soittavan tuolla lailla kitaraa. Mä sanoin, että tarve on valtava. Ja maaperä on niin kuin hyvä. Nyt ihmisiä, jotka tekee ja lähtee ja joilla on päämäärä. Niin semmoiseen täällä tarvittaisiin kyllä apua. Että kyllä mä uskon, että intialaiset evankelistat ja puhujat niin hoitaa homman ehkä paremmin kuin me suomalaiset, ainakin täällä. Mutta semmoista moraalista tukea ja rohkaisua ja sitten sitä taloudellista tukea, niin sitä täällä tarvitaan. Intialaiset nuorisokokoukset ovat vertaansa vailla. Vauhtia ja ääntä riittää ja kaikilla on hauskaa. Sekäläisten perjantai Kristukselle iltojen yhtenä teemana onkin ollut music and fun, musiikkia ja hauskaa. Vahvaa, evankelioivaa saarnaa unohtamatta. Yleisö kuuntelee saarnoja useimmiten keskittyneesti ja hiljaa. Musiikilla on tärkeä merkitys nuorisotyössä. Joel Kodaly on itse säveltänyt ja tuottanut 3 albumia hengellistä musiikkia. Niiden myötä perjantai Kristukselle työ on tullut yhä laajemmin tunnetuksi Intiassa. Suurimmillaan perjantai-kristukselle tilaisuudet ovat koonneet jopa 8000 osallistujaa. Aktiivisella ilmoittelulla luku olisi vieläkin suurempi. Nuorisotapahtumiin riittää innokkaita tulijoita. Pula on enemmänkin työmiehistä ja muista resursseista. Tavoitteenamme ei ole ainoastaan täyttää tätä resurssipulaa Intiassa, vaan tehdä se myös Suomessa. Meillä näky siitä, että suomalaisista nuorista voisi muodostua joukko, joka Intian lisäksi vierailisi myös monissa muissa maissa vieden evankeliumia ja innostaen paikallisia nuoria mukaan. Tämän haasteen haluamme jättää sinulle, hyvä kuulija. Mutta hyvää työtä tekevät täällä. Sen voin vakuuttaa kaikille kuulijoille, että One Way Missionin työtä kyllä kannattaa tukea. Hienoa työtä tehdään ja sillä jotenkin niin kuin maan lähellä ja sanoisin, että semmoinen hinta-laatusuhde on hyvä. Että on paljon isoja organisaatioita, joilla menee organisaation ja paljon rahaa ja kaiken maana niin kuin rakennuksia ja kaikkeen tämän tyyppiseen, mutta täällä tavallaan saadaan aikaan pienellä rahalla tosi paljon ja se on semmoinen ällistyttävä juttu ollut. Että mitä on saatu aikaan niin kuin vähällä rahalla. Se oli semmoinen positiivinen yllätys. Tällaista tapahtuu Intiassa työssämme. Jos haluat tietää siitä lisää, voit käydä katsomassa kotisivujamme osoitteessa www.onewaymission.fi. Ja nyt on opetuksen vuoro, opettajana Arto Sädeaho. Kiitos sieluni muun ja koko voimani, kiitos pyhäni. Herran nimi pyhä on, Herran nimi pyhä on.
sieluni muun, ja koko voimani. Mulla on tälle päivälle erityinen asia oikeastaan pidempään mielessä ja nyt ihan viime viikkoina. Ja se liittyy Iisakkiin. Yleensä kun me saarnataan, minäkin saarnaan aina Abrahamista ja sitten Jaakobista joskus, semmoisesta vilunkimiehestä, oikein esikuva meidän inhimillisestä luonnosta ja sitten Joosefista Kristuksen esikuvana. Tai jollakin tavoin mulla alkoi elämään mielessäni nämä Iisakin kaivot. Sitten mä ajattelen Iisakin elämää ihan lähtökohtaisesti. Niin hän näistä patriarkoista ehkä on vähiten mainittu, Abraham, Iisak ja Jaakob. Jotkut sanovat, että Iisak oli heikko mies ja kuka sen tietää, mutta hän oli Jumalan valitsema, hän oli Jumalan tässä suunnitelman ketjussa yksi tärkeä lenkki ja hän täytti paikkaansa. Kaikki meistä ei ole lavan leijonia, mutta me voimme kaikki olla Jumalan suunnitelman osana. Ja kun me ollaan uskollisia paikallamme, niin Jumala pitää huolen myöskin suunnitelmissa toteutumisesta. Iisak lähti nälän hädän tullen perheineen ja kaikki ne omaisuuksineensa, mitä hänellä sillä hetkellä oli, filistealaisten luokse. Jumala sanoi, että älä mene enää Egyptiin. Älä mene niin kuin isäsi lähti Egyptiin, vaan mene filistealaisten luokse. Ja Jumala oli luvannut siunata Iisakia, niin kuin hän oli luvannut siunata myöskin Abrahamia. Ja se on upea nähdä, miten sitten se siunauksen polku siinä etenee, riippumatta siitä, kuinka mahtavia me saamme omissa niin kuin elämän suorituksissamme tai niin kuin ponnistuksissamme olla. Hän, se on sen vallassa, joka juoksee, vaan sen, joka armahtaa, kirjoittaa Paavali. Se ei ole sen vallassa, joka hyvin on onnistunut tai huonosti, vaan hänen, joka armahtaa. Sun on hyvä muistaa se tänä päivänä. Kaikki on sittenkin viime kädessä hänen kädessään. Niin se oli myöskin Iisakin elämässä. Mä ajattelemme Iisakia, niin mä haluan keskittyä tuohon Mooseksen ensimmäisen kirjan 26. luvun tiettyihin jakeisiin. Ja luen ihan tästä lähtökohdaksi ne 14 tai oikeastaan 12 jakeesta eteenpäin. Ja Iisak kylvi siinä maassa ja sai sinä vuonna 100-kertaisesti, sillä Herra siunasi häntä. Ja hän rikastui ja hyötyi hyötymistään, kunnes hänestä tuli hyvin rikas. Ja hänellä oli laumoittain sekä pikkukarjaa että raavaskarjaa ja paljon palvelijaita, niin että filistealaiset alkoivat kadehtia häntä. Ja filistealaiset tukkivat kaikki ne kaivot, jotka hänen isänsä palvelijat olivat kaivaneet hänen isänsä Abrahamin päivinä ja täyttivät ne mullalla. Silloin Abimelek sanoi Iisakille, mene pois luotamme, sillä sinä olet tullut paljon väkevämmäksi meitä. Niin Iisak lähti sieltä, leiriytyi Gerarin laaksoon ja asui siellä. Ja Iisak kaivatti uudelleen auki ne vesikaivot, jotka hänen isänsä Abrahamin päivinä olivat kaivetut, mutta jotka filistealaiset olivat Abrahamin kuoltua tukkineet, ja antoi niille jälleen ne nimet, jotka hänen isänsä oli niille antanut. Ja Iisakin palvelijat kaivoivat laaksossa ja löysivät sieltä kaivon, jossa oli juoksevaa vettä. Mutta Gerarin paimenet alkoivat riidellä Iisakin paimenten kanssa sanoen, vesi on meidän. Niin hän kutsui kaivon Eesekiksi, koska he olivat riidelleet hänen kanssaan. Sen jälkeen hän kaivoi toisen kaivon ja joutuivat riitaan siitäkin, niin hän antoi sille nimeksi Sitna. Sitten hän muutti sieltä pois ja kaivoi vielä yhden kaivon. Siitä ei syntynyt riitaa. Sen tähden hän nimitti sen Rehobotiksi ja sanoi, nyt Herra on antanut meille tilaa, että me voimme lisääntyä maassa. Sieltä hän meni Beersebaan ja Herra ilmestyi hänelle sinä yönä ja sanoi, minä olen sinun isäsi Abrahamin Jumala, älä pelkää, sillä minä olen sinun kanssasi ja siunaan sinua. Sitten tämä kertomus vielä jatkuu, kuinka Iisak rakensi sinne alttarin, huusi avuksi Herran nimeä ja palvelijat kaivoivat sinnekin kaivon. Ja sitten nämä filistealaisten kuningas tuli Iisakin luokse ja he sanoivat, että me olemme selvästi nähneet, että Herra on sinun kanssasi.
Ja sitten vielä sanotaan, sinä olet nyt Herran siunattu. Ja sieltä vielä löytyi yksi kaivo. Ja Iisak asettui Beer-Shebaan. Tämä on mielenkiintoinen tarina siinä mielessä, kun me ajattelemme veden merkitystä erämaassa. Sehän on elinehto. Ihminen pystyy vain tietyn ajan kestämään ilman vettä, pitkiäkin aikoja, mutta lopulta vettä on saatava. Se on välttämättömyys meidän elämiselle ja että meidän kaikki ruumiimme toiminnot pitävät meidät vahvana. Sitten jos me ajatellaan, niin tämä vesi myöskin siinä erämaa alueella tuolla Lähi-idässä, sillä on sikälikin merkitystä, että sen ympärille keskittyy kaikki elämä. Jolla on vesi hallussaan, sillä on myöskin muut mahdollisuudet hallussaan. Vesi on myöskin menestyksen ehto. Joku on sanonut, että tulevat sodat, nyt kun vesipulaa on monin paikoin maailmalla ja sitten on tämä saastumisilmiö, niin vedestä tullaan vielä käymään sotia. Sitä en halua nyt tässä ajatella, mutta kiinnitän huomiota niihin Raamatun aikojen kaivoihin. Meillä on semmoinen mielikuva kaivosta. Kuinka moni on käynyt Israelissa? Oho, melkein kaikki. No se on ihan hyvä. Te olette nähneet siellä varmaan Jaakobin kaivoja ja monia muita kaivoja. Ne on hienosti rakennettu ja koristeltu. Ja ajatella, että tämä on nyt tämmöinen, se oli se kaivo. Mutta todellisuudessa Raamatun aikoina kaivo, se oli välttämättömyys ja se ei ollut mikään turhake ja se saattoi olla ihan kaivettu kuoppa maassa, mutta se palveli sitä tarkoitusta, mitä varten se oli kaivettu, että sieltä löytyi tätä vettä, joka pitää hengissä, vettä, jolla voitiin juottaa karja ja vettä, jonka ympärille pystyi rakentamaan sitten elämää. Kaivo ei tarvinnut olla kovin hieno, kunhan se vaan palveli tarkoitustaan, ja että vesi on puhdasta. Raamatussa puhutaan paljon vedestä ja kaivoista, mutta ihan tällainen pieni tarkennus tuohon. Ja se on myöskin kuvaavaa siitä, että kaivo on kuvaus uuden alusta. Kun kaivetaan kaivo, se tarkoittaa, että mä olen päättänyt pysyä täällä. Mä en ole missään yön yli läpimenopaikalla, jossa kunhan vaan vettä jotenkin löytyy, vaan mä aion oikein joksikin aikaa asettua tänne. Se ei ole siis mikään ohi menevä idea. Jos joku alkaa kaivaa kaivoa, niin silloin joku tietty merkitys. Kaivon kaivaminen osoitti, että väki asettui paikalleen ja he asettuivat toimimaan sieltä käsin ympäristössä. Kaivolla voidaan sanoa, että sillä on strateginen merkitys. Erämaa-alueella keitaat, paikat missä on vettä ja niiltä käsin toimiminen, sama on kaivoissa, niillä on strategista merkitystä. Mutta Iisakin tapaus oli vähän erilainen. Tuossa kerrotaan, miten Iisak pakotettiin pois. Hän alkoi menestyä Jumalan siunauksen tuloksena, hän alkoi menestyä ja vahvistua ja loppujen lopuksi hänet sitten kateuden ja kilpailun tähden painostettiin lähtemään siitä alueelta, mihin hän oli asettunut. Mutta nyt on merkille pantava Iisak. Hän ei alkanut riitelemään. Hän ei alkanut taistelemaan elämänsä omien oikeuksinsa puolesta. Ja sanoi, että tämä on minun, täällä on minun isänikin ollut. Minähän pysyn tässä, vaikka henki lähtisi. Iisak, hänellä oli sellaista jumalallista mielenlaatua. Ja hän siirtyi pois. Hengellisessä elämässä, kun me ajattelemme siunauksen kaivoa ja me ajattelemme niitä mahdollisuuksia, joiden ympärillä aletaan rakentaa hengellistä työtä, niin on tavattoman tärkeää, että pysyy sopu ja rauha. Eli mikään salaisuus, että seurakuntaelämässä uskovien kesken on paljon kateutta ja kilpailua. Sieluvihollinen pyrkii käyttämään näitä ihmisen heikkouksia niin, että Jumalan siunaama ja hyvin alkanut työ alkaisi jollakin tavoin hajota, ja niin se valitettavasti on liian usein käynyt. Kateus ja tällainen kaunaisuus, se on paha asia, mutta Iisak ei sortunut siihen. Hän lähti sovinnolla pois. Veikko Manninen, edesmennyt Herran palvelija, jota pidin semmoisena isähahmona, niin hän sanoi joskus, kun keskustelimme, että olen ajatellut tämän asian sillä tavalla, että jos minä omistan vain sen palan maata, joka on juuri minun kenkieni alla, mulla ei ole varaa
antaa periksi. Mutta jos mulla on lahja, ala, minä voin tehdä tilaa, jos joku alkaa tungeksimaan. Iisakilla oli hiukan tällainen asenne. Hän teki viisaasti tilaa ja näin rauha säilyi. Ja hän alkoi sitten seuraavassa paikassa siinä lähempänä kaivaa uusia kaivoja, elatuksen lähteitä toisin sanoen. Että hän voisi juottaa karjan ja että väki voisi hyvin. Meillä on joskus elämässä sellaisia tilanteita, että meillä tulee konfrontaatioita, tämmöisiä yhteenottoja ja tulee niitä, jotka ovat nähneet, että sulla ehkä jossakin asiassa on mennyt hyvin ja että se on jotain tavoittelemisen arvosta. Saattaa olla, että nämä ihmiset haluaa tulla siihen, sanoa, että tämä kuuluu meille. Kuitenkin nyt jos ajatellaan sitä, kuinka Iisak joutui siirtymään tutusta kuviosta, jossa hän oli jo pidempään oleskellut, missä kaikki oli asettanut, missä hän menestyi, niin täytyy myöskin ajatella sillä tavoin, että meillä joskus elämäntilanteet ihan pakottavat Jumalan sallimuksesta uuteen suuntaan. Me ihmisinä ollaan sillä tavoin rakennetut, että meillä on tavattoman vaikea uskaltautua uuteen. Me koetaan, että se on aina huonompaa kuin se tuttu ja turvallinen. Ihminen on sellainen, että se pitää vaikka viimeisestä leipäpalasta kiinni. Eikä tiedä, että jossakin saattaa olla paljon runsaampi tarjonta. Se on ihmisen perusluonnetta. Me saatamme joutua uuteen ympäristöön työn vuoksi, olosuhteiden pakottamana, jopa siitä, että oman kansan keskuudessa on nälänhätää tai sotaa, että joutuu pakenemaan. Tämä koskettaa maahanmuuttajien elämäntilanteita monesti. Olosuhteet ovat niin kovat, että on pakko lähteä. On parempi tehdä tilaa, kun alkaa taistelemaan. Iisakin oli pakko alkaa uudelleen tyhjästä. Ja Jumala oli sen sallinut. Tässä kaikki tällä kertaa. Arto Sädeahon opetus jatkuu viikon kuluttua. Toivottavasti nähdään silloin. Wow.